Joo, täällä oli monta äijää, kun ei ole sinne päin mitään suojaa, niin tippu monta. Täältä saa paljon kavereita! No niin. Mitä joku joka tuli vaan. Täällä on edelleen tosi paljon tippuneet. Te voitte ottaa meidät mukaan peliin, muistako te? Mä en oo mukaan pelissä vielä. Granaatti. Yksi pois. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Punainen. Punainen. Joo, punainen. Ei mitään tässä. Mites siellä yläkerralla? Ei näy. Joo, ei tää näy ketään, mutta mä mietin noita muita yläkertalaisia, mihin päin ne lähti, kattokaa. Osa lähti vissiin kiertää pihalle. Mennään me sinne vaan, mennään sinne vaan. Olikohan tää muu yläkerta nyt varma? Alhaalla ei näy ketään, hei sieltäkin pääsis äijät. Alhaalla ei näy hei ketään, sieltäkin portaisi ei näy ketään, sieltäkin pääsis. Joo joo, mennään iso porukka sieltä niinku portaista. Ei tieto siitä portaista yläpäästä. Mä... Tulin, tultiin siitä pois, mutta jos pitää lähettää yksään, ei missään kato näkyy ketään. Ei siellä niinku portaista alapäässäkään. Missä vessa käytävällä? Menkää tonne noin ja kattokaa tuon vessa käytävän läpi. Niin, täällä mä olen pudonnut. Yksi, kaksi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Tuu tänne, oot punainen. Oh, täällä otetaan jo meidän. Punainen, punainen! Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Punainen. Täältä on ainakin yksi pudonnut. Joo, siitä on yksi tippunut ainakin. Okei. Terve. Yksi, kaksi, kolme, neljä, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Punainen. Joo. Mä luulen, että punaiset peitään. Joo. Kyllä mä luulen, että siltä näyttää taas. Joo. Kyllä mä luulen, että punaiset peitään. Peli ohi!